Jannella se. Joo, sitten täytyy jalat liikkuu reippaasti ja muistaa se, että liike lähtee lantiosta. Janne tietää sen. Hyvä. Jalat ja lantio tuli liikkeelle. Joo. Okei, ja tämän jälkeen sitten Kaisa Eranti tulee Sampan tahdissa toimittamaan meille uutisotsikot. Mutta nyt, hyvät naiset ja herrat, hetken kuluttua netti-tv:stäkin löytyvä videoklippi. Radio Suomi Popin Sampa Karnevaali! Lähdetäänkö vaan? Tehdään vaikka sampajuna. Tää on sammajuna. Ei maailmas, puolenkin hänen kerkeä! Karkas! Täällä on